Vuonna 2009 Suomeen tuli vajaa 26 000 maahanmuuttajaa. Pakolaisia heistä oli vajaa 7 000. Suurin osa tuli Suomeen toiveena parempi elämä. Viimeiset vuodet, kun siellä oli, siis me oltiin oppimassa, että siis se on eri maailman järjestelmä, että jos ei maassa oikeastaan viranomaiset on ihmisen puolella, jo. Ja jossain maissa on vapauksia ja äänestävät demokraattisesti ja sen semmoista. Jo. Ja totta kai jokaisella ihmisellä on haave olla semmoisessa maassa asua jo, turvassa. Jo. Ja sitten päätä itse urasta ja vaihtaa uraa haluttaessa, että ei kaikki voi olla kiinni aina sitä, että miten valtio haluaisi sua toimimaan. Jo. Mm-hmm. Veronika Tunjon syntyi Venäjällä venäläis-kuubalaiseen perheeseen. Lapsuutensa hän vietti Kuubassa ja lähti 17-vuotiaana Venäjälle opiskelemaan yliopistoon. Hän opiskeli siellä siihen asti, kunnes Venäjä alkoi hajota. Marraskuussa 1991 mä otin juna ja tulin Suomeen Pietarista ja hain turvapaikkaa Suomessa. Ja mun opinnot eivät ole päättäneet. Jo. Mä olin jo 5 vuoden opiskelija, mulla oli diplomit jo keskellä, mutta jotenkin pelotti semmoinen juttu, että oli pakko lähteä takaisin Kuubaan. Suomessa käydään paljon keskustelua siitä, mitä maahanmuuttajilta odotetaan. Siitä, mitä maahanmuuttaja odottaa uudelta kotimaaltaan, siitä ei juuri keskustella. Vähän kärjistettynä, niin se on aika yksipuolista se keskustelu. Että usein se kuva on hyvin mustavalkoinen. Että jos me otetaan 100 000 maahanmuuttajaa, niin me saadaan 50 000 siivoojaa ja 50 000 bussikuskia. Ja niin se on aika suuressa niin kuin ristiriidassa näiden nuorten aikuisten maahanmuuttajataustaisen niin kuin toiveiden ja unelmien ja tavoitteiden kanssa. Ne jutut, jotka on minun näköiset, että pitäisi olla, mitä pitäisi olla, kansainvälistä, pitäisi olla haastava ja pitää olla semmoista jotenkin modernia, niin kuin tietotekniikka, se on aina modernia jo. 3 vuoden takaiset state of the art jutut, ne on jo obsoletent jo ja semmoista jo. Ennen opiskelua Veronika työskenteli muun muassa kielen kääntäjänä ja tulkkina. Multiprintissä oli joku työ, jo, siellä asiakaspalvelujuttu, jo, mutta se ei ollut se juttu, mitä ehkä mä haluaisin tehdä. Jo. Ja sitten mä ajattelin, että mä tarvitsin vain joku suomalaiset paperit. Jo. Sitten mä lähdin, kun perustettiin se Arkada, Nylands yrkeshögskola, ruotsinkielinen ammattikorkeakoulu. Sitten mä sain itseni, okei, siellä 2-3 vuotta mä olen valmis, että mä saan ne suomalaiset paperit ja på svenska, jos se mitä tarvitsen. Ja sitten kun mä aloitin ne tradenomiopinnot, jo sitten heti ensimmäisenä kesänä mä löysin oikea työpaikka. Jo. Veronika jatkoi opintoja vielä ylempään ammattikorkeakoulututkintoon Haaga-Heliassa. Monipuolisen työkokemuksen ja hyvän koulutuksen ansiosta hän työskentelee tällä hetkellä tiedossa Customer Managerina Senior Project Managerina. Lisa, привет. Да. Joo, mä puhun lapsille venäjää. Joo. Lisan kanssa mä aluksi puhun espanjaa, mutta sitten joku meidän perheen tutut oli niin, että sun lapsi ei osaa venäjää. Ja ei, joo, me puhutaan espanjaa perheessä. Ja sitten mä päätin, okei, 1, 2, nyt puhutaan venäjää, Lisa. Joo, ja hän oli, no mama, itkiä kaikkea. Sitten oppi venäjää aika nopeasti. Mutta Espanja nyt on se juttu haastava, että ne käyvät, tai tämä isompi poika ei käy enää, kun hän on suomalais-venäläisessä koulussa, mutta se pienempi käy espanjalaisessa päiväkodissa. Ja sitä kautta hän saa Espanja, onneksi. Koulutus on tärkeä väylä elämässä eteenpäin niin Suomessa kuin muuallakin. Sen lisäksi maahanmuuttajilla on usein jo valmiiksi kielitaitoa ja ulkomaisia verkostoja, joita uskoisi Suomessa tarvittavan. Mutta sen lisäksi heillä on sitä niinku kulttuuriosaamista ja niitä kansainvälisiä verkostoja. Ainakin sanotaan, että Suomi on hyvin niinku kansainvälisistä suhteista ja globaalista maailmasta riippuvainen maa ja kansantalous. Niin sitä taustaa vasten niin mä en oikein osaa sanoa, että ketkä sitten olisi potentiaalisempaa jengiä kuin nämä maahanmuuttajanuoret. Kansainvälisyys on enemmän kuin se kielijuttu, koska kulttuuriset kysymykset, ne on se juju.
Joo.